Moi! Meidän ryhmän nimi on Kaija ja meidän tiimiin kuuluu Samuel, Eetu ja minä, Annika. Meidän projektimme ideana oli yhdistää tekoäly ja kampaamoala. Meidän sovelluksen avulla käyttäjä voi luoda ja visualisoida unelmiensa hiustyylin tekoälyn avulla. Tässä esityksessä kerromme sovelluksen toiminnoista ja toteutuksesta, demoamme sovelluksen sekä esittelemme tulevaisuuden kehitysideoita. Idea ja ominaisuudet. Meidän sovellus on Django-pohjainen web-sovellus, jossa käyttäjä voi ladata oman kasvokuvansa tai ottaa kuvan suoraan tietokoneen kameralla tai mobiililaitteella. Käyttäjä valitsee haluamansa hiustyylin, ja sovellus näyttää ennen ja jälkeen näkymän, jossa alkuperäinen kuva ja uusi tekoälyllä muokattu versio näkyvät vierekkäin. Kuvan voi myös tallentaa tai jakaa eteenpäin, esimerkiksi inspiraationa kampaajalle. Käyttötarkoitus. Sovellusta voisi hyödyntää kampaamojen verkkosivuilla, jolloin asiakas voi etukäteen kokeilla ja ideoida uusia tyylejä. Lisäksi se voisi toimia kampaamon apuvälineenä, esimerkiksi alkukartoituksessa, jossa kampaaja ja asiakas yhdessä hahmottavat sopivaa hiusväriä ja mallia. Seuraavaksi Samuel kertoo meille teknologioista, joita me olemme tässä projektissa käyttäneet. Jes, moikka kaikille. Ajattelin kertoa teille lyhykäisyydessään näistä teknologioista ja pienen pätkän koodiakin näyttää tässä lopussa. Eli tämä Gaia Hairstyle Studio pyörii Django Frameworkin päällä, eli Python on käytössä tässä ja frontendissa päädyttiin käyttämään Reactia, se on ainakin itselleni tutuin JavaScriptin kirjastoista ja toimii hyvin käyttöliittymä mielessä. Kuvan editointiin sitten päädyttiin tuohon Nanobananaan, joka toimii parhaiten ihmisen hiuksiin, ainakin mitä nyt kokeiltiin muutamia malleja. Muita hyviä kontendereita oli toi Quenni, mutta päädyttiin lopulta tähän näin sitten. Ja esivalidointiin tuossa lomakkeessa, kun lähetetään kuvaa, niin käytetään sellaista kuin YOLO V8, eli se tunnistaa, että ladatussa kuvassa on sitten tosiaan ihmisen kasvot, että sinne palveluun ei voi ladata ihan mitä tahansa kuvia. Kuvan käsittelyyn ja prosessointiin käytettiin Pillow-kirjastoa, ja ennen Nanobananan lähettämistä niin kuvat konvertoidaan Base64 muotoon sitten, niin toimii varmasti. Tässä kiteytettynä, että miten tämä Gaia toimii, eli käyttäjä lataa kuvan, YOLO V8 tekee esivalidoinnin, että onko kyseessä ihmisen portrettikuva, sitten käyttäjä voi valita, onko kampaamo vai parturipalvelu ja muita hiusparametreja, ja kun kuva on lähetetty, niin se lähtee sinne backendiin JSON muodossa, tässä nopeasti näkyy suunnilleen miltä se näyttää, eli tämmöisessä JSON muodossa näkyy, että hair color on valittu tummanruskea, ja sitten hairstyle on crew, ja highlightteja, tämä on laitettu siis näitä raitoja kyllä, ja medium darkeja raitoja tähän näin, niin tämmöisessä muodossa lähtee sinne backendiin, ja ynnätään sitten siihen meidän varsinaiseen system promptiin nämä. Sitten tosiaan, niin kun on prosessoituna siellä Nanobananassa kaikki, niin se palautetaan se tulos sitten frontendin käyttäjälle, ja sitten voidaan tehdä tosiaan alkuperäisen kuvan kanssa vertailuja, että mitä on mieltä. Ja 3 eri suunnasta generoituu se kuva. Lyhyesti koodista. Backendissä, missä siis tämä Django on käytössä, niin on tämä Django API käytössä, eli periaatteessa käytetään 2 pääsääntöistä endpointtia, upload on sitten siihen kuvan lataamiseen ja detect on tähän esivalidointiin. Ja tässä on tämä image detect view, se kutsuu sitä YOLO V8, ja tässä sitten tarkistetaan, että kaikki on ok. Ja itse asiassa tässä terminaalissa näkyy tämmöinen pieni pätkä, että kun on ladattu kuva, niin tarkistetaan, että joo, kyllä, on contains human, ja yhdet kasvot, ja on hyvä kuva lähetettäväksi. Ja sitten kun on lähetetty tosiaan Nanobananaan kaikki, niin sitten tässä on tämmöinen validaatio tai semmoinen kuittaus, että kaikki meni hyvin ja kuva on palautunut frontendiin. Mutta tässä viewssä on suunnilleen tässä kaikki oleellinen, mikä liittyy backendiin. Ja tosiaan tässä on muutamia ynnäyksiä sitten, mitä tulee, eli riippuen mitä sitten loppukäyttäjä toivoo. Mutta backendista sen verran. Frontendissa meillä on tosiaan tämä Reacti käytössä, ja täällä meillä on käytössä periaatteessa 3 näkymää, mitä on käytössä, eli tämä etusivu, joka tulee, kun palvelu käynnistetään, sitten on tämä lomake ja sitten tulosnäkymä. Kaikista on oma view sitten. Sitten on muita tyylikirjastoja ja sun muuta, ja tässä on services, eli tällä sitten kutsutaan näitä Djangon endpointteja. Ja ehkä sen pidemmälle menemättä tässä näin, niin tässä on suunnilleen frontendin tämä runko. 3 eri vaihtoehtoa tai polkua, ja sitten jokaisessa on oma näkymänsä.
Mutta Eetu kertoo teille lisää loppukäyttäjän näkökulmasta, miten tämä koko palvelu toimii sitten lyhkäisyydessä. Moikka, Eetu äänessä, ja mä esittelen seuraavaksi teille, että miten toi meidän lopullinen Kaija Herstai Studio web-sovellus toimii. Nyt näette tuossa meidän sivuston etusivun, ja täältä löytyy ohjeet siitä, että kuinka tämä meidän sovellus toimii. Ensimmäisenä ladataan kuva ja päätetään se uusi hiustyyli, sitten annetaan se tekoälyn käsiteltäväksi, ja sitten lopussa pystytään tarkastelemaan kuvaa. Esimerkkinä nyt tässä sivun ylälaidassa alkuperäinen kuva vasemmalla ja uusi tekoälyn luoma kuva oikealla. Ja tekoäly antaa tuolta 3 eri suunnasta sen uuden hiustyylin. Ja pystytään myöskin sitten tallentamaan tai jakamaan se uusi tehty kampaus. Lomakevälilehdellä pystytään lisäämään kuva joko tiedostosta tai kameran avulla, eli esimerkiksi mobiilikäyttäjälle hyvä kamera-ominaisuus. Valitaan nyt kuva tiedostosta. Meidän paikallinen tekoälymalli varmistaa, että siellä on ihminen kuvassa. Sen jälkeen valitaan, että otetaanko kampaamo vai parturileikkaus, ja näiden erot toimii siis niin, että tämä viimeinen laatikko, jossa valitaan se hiusten pituus ja tyyli, niin kampaamoleikkauksessa pystyy valita pituuden, sen jälkeen sieltä löytyy sen pituuden alla olevat tyylit, kun taas parturityyleissä löytyy pelkästään sitten nuo parturileikkaukset. Otetaan nyt kuitenkin tuo kampaamoleikkaus, valitaan sieltä nyt esimerkiksi keskipitkä ja wolf cut, ja sitten vaihdetaan hiusten väriä vaaleaksi. Sitten me voidaan lähettää se kuva tekoälyn analysoitavaksi. Ja sitten ilmoitus siitä, kun uusi hiustyyli on luotu. Lopussa pystytään tosiaan tarkastelemaan sitä lähtötilannetta, millainen kuva oli, kun se lähetettiin, ja miten meidän tekoäly tuotti sitten uuden kuvan sillä halutulla hiustyylillä edestä, sivulta ja sitten myös takaa. Pystytään tallentamaan tämä uusi luotu kuva. Sen lisäksi me pystytään jakamaan tämä kuva, eli taas esimerkiksi mobiilikäyttäjät pystyy jakamaan sen suoraan haluttuihin kanaviin. Miten tämä sama toimii mobiilissa, eli nyt esimerkkinä iPhone 12 Pro, ja sama käyttöliittymä etusivu näyttää täältä. Muutoksena tuolla myös tuonne alle lisätty tämä luokkaanpauspainike, josta siirrytään lomakkeelle. Edelleen löytyy sama ohjeistus, eli ensimmäisenä lisätään sille kuva. Tekoäly analysoi sen. Sitten voidaan siirtyä valitsemaan, että otetaanko kampaamo vai parturileikkaus, ja nyt valitaan sitten parturileikkaus. Otetaan siihen vaaleat hiukset ja sitten valitaan vielä, että minkälainen parturityyli, niin valitaan tuolta esimerkiksi fade. Lähetetään kuva, tekoäly analysoi kuvat. Ja nyt näkyy tässä, että Gemini ei aina suostu tekemään sitä haluttua lopputulosta. Voidaan odottaa hetki ja kokeilla seuraavaksi uusilla valinnoilla. Eli esimerkiksi valitaan meiltä ruskeat hiukset ja sitten valitaan tuolta Pompadour-hiustyyli. Nyt Gemini onnistui palauttaa meille uuden hiustyylin, ja niin kuin näkyy, niin täällä on sitten uusi tekoälyn luoma Pompadour-tyyli samalle henkilölle. Lähtötilanne näkyy yläpuolella, ja lopussa löytyy sitten samat painikkeet lataamiselle ja jakamiselle. Kiitos Eetu. Seuraavana olisi kehitysideat. Ensimmäisenä ideana on, että sovelluksen voisi käyttäjäkohtaisesti luoda profiilin ja tyylihistorian. Profiiliin tallentuisivat aiemmin kokeilut tyylit, värit ja suosikit, jolloin käyttäjä voisi helposti palata aiempiin ideoihin tai näyttää kampaajalle, mitä on jo kokeillut. Toisena ideana on AR-pohjainen reaaliaikainen esikatselu. Sovellus voisi hyödyntää laitteen kameraa ja lisätyn todellisuuden tekniikkaa, jolloin käyttäjä näkisi uuden hiustyylin suoraan videokuvassa. Tämä tekisi kokeilusta elämyksellisemmän ja realistisemman. Kolmantena on tekoälyehdotukset kasvonpiirteiden perusteella. Tekoäly voisi analysoida käyttäjän kasvojen muotoja, piirteitä ja ehdottaa sen perusteella sopivia hiusmalleja ja värejä. Näin tyyli-ideointi helpottuisi ja sovellus tarjoaisi yksilöllisempiä vaihtoehtoja. Ja viimeisenä ideana on integrointi kampaamon ajanvaraukseen. Kun asiakas on löytänyt mieluisan tyylin, sovellus voisi yhdistyä suoraan kampaamon ajanvarausjärjestelmään. Tyyli- ja väritiedot voisivat välittyä automaattisesti kampaajalle, mikä helpottaisi valmistautumista ja viestintää. Kiitos vielä esitystä seuranneille.